Let it go. Love the way you take it low. You love the way my money falls. I throw it when you make it go. And tell me that you let me out. You keep saying every time is the last time. You never listen to us. Everything is slow when you're fast now. I'm a victim of lust. So baby, make daddy proud. Baby, get your mind right. Minkä pitäisi tuon tämänkin ja syy oli se, että ihmiset ei pyytänyt sitä ihan kamalasti ja mä en ehtinyt tehdä, koska mulla ei ollut aikaa ja tänään mulla sitä aikaa nyt on, kun mä ajattelin, että jos tänään voisin kuvata ja alkaa sillä enemmän suihkuun. Varmaan menen nyt suihkuun. Fuck, I'm in my city and got these bitches that be rolling with me and they all be round around looking so pretty and they put their makeup on. Fuck that, shake it off and tuck that in. Fuck that. Ihan huules. Ihan likaseks. Lähtökää nyt on ihan huudussa. Lähetystä mistään suihkusta. Moi kaikki! Niin siis, nyt mä oon niinku valmis ja mä meinasin, että jos mä oon valmis, niin mä voisin tehdä jotain hyödyllistä. Ja mähän on pakannut mun repun jo eilen, tai laukun siis. Niin mulla ei tässä ole melkein tekemistä, paitsi mennä syömään aamuparaa. En tiedä mitä mä syön. Koska mä en halua syödä mitään terveellistä ainakin aamulla. Mitä katsoa mitä mä nyt syön. Mutta nyt mä oon saanut siis mun vielä mun ripsariin. Ja mä oon melkein ripsariin, koska mä en jaksanut laittaa tänään mitään erikoisempia. Eli siis periaatteessa ei mitään make-upia tällä päivänä. Sitten on tämmöset farkut, edelleenkin kerron vähän ja sitten on vapaita. Ei ole vieläkään suhteellus, kun muukset laittaa. Sitten varmaan tulee joko korvikset tai jotkut, jos jaksaa laittaa. Koska mä en yleensä ole sellainen tyyppi, joka laittaa koko ajan korvikset. Niin sitten ei ole mais niitä, vaan sitten takaa 5 tuntia. Mut siis, kun mä lähden kouluun, niin mä en ota kameraa sitten mukaan. Eli älkää kysykö pitää koulussa lopettiin, koska mä en rupea kuvaa koulussa, koska siellä on niin paljon porukkaa. Ja se ei oo helppoa kuvata koulussa. Ja mä jätän kameran tähän lataukseen, kun mä lähden. Ja niin, mut mennään nyt syömään aamupalaa. Eli kello on siis 6.55 ja mä menen nyt syömään aamupalaa. Ja mä menen tosissaan 8, niin sen takia mä heräsin näin aikoisin. Eli et mä ehdin valmistautua. Näin. Ja tälleen. Nyt mä menen syömään sitä aamupalaa. Ja on muutenkin valmis, paitsi mulla ei niitä sukkia, koska mä en ole vieläkään jaksanut laittaa. Nyt täytyy hakea sitä aamupalaa. Mitäs mä otan? Mitäs minä otan? Ahaa. Haluan ottaa tänään. Nami. Ja sit maitoa. Tosta on vielä. Se on kyllä aika vähän. Mutta tuossa onneksi lisää arkimaitoa. Eli otetaan tätä ja sitten maitoa. Ja on helpompaa. Tell me that you let me out. You keep saying every time is the last time. You never listen to us. Everything is slow when you're fast now. I'm a victim of lust. So aamupalaa. Nam nam. Ja sit kun mä syön aamupalan, niin mä menen mun huoneeseen ja olen aamukoneella tai katon TVtä. Ja näin. Nyt on kaikki syöty. Nam. Okay, you do it, yeah, you do it, girl, there ain't be nothing to it. Just put motion in and motion in, and I be throwing potion in. I'm talking about that drink. You know what the fuck I think? I throw this pank up in my Sprite. These niggas know I'm nyt mä lähden kouluun. No niin, eli kello on siis 18.44. Mä en ottanut kuvaa, kun kello on siis, odota hetki. Kello on siis 18.46 ja mä tulin tallilta äsken ja mä menin heti koneelle, eli mulla ei mitään tylsää, kun mä en tylsää tekemistä.
Mä vaan möngelen täällä tälleen. Ai joo, tuli tässä mieleen, että multa on unohtunut avata tämän päivän joulukalenterin luku. Ei tämä ole 9. päivä. Eilen mä avasin sen 8. luku, niin ei tämä 9. luku. Vittu mä avaan varmaan väärän. 9. päivä, niin voidaan noin suklaa. Ai. Tell me that you love me, I let it go. Love the way you take it low. You love the way my money falls. I throw it when you make it go. And tell me that you love me, I keep saying every time is the last time. You never listen to us. Everything is slow when you're fast now. I'm a victim of lust. So baby, make daddy proud. Baby, get your mind right. Put it on the time like we gon' put it down like. Make daddy proud. Wow, wow. Make daddy proud. Make daddy proud. You already know what I want. You gon' have to show me some. Do it like you know me one. Make daddy proud. Do it till it's overdone. Tell me I'm the only one. Okay, you do it, yeah, you do it, girl, there ain't be nothing to it. Just put motion in and motion in, and I be throwing potion in. I'm talking about that drink. You know what the fuck I think. I throw this pank up in my Sprite. These niggas know I made nights, and all these bitches talking about me. Fuck, I'm in my city and got these bitches that be rolling with me, and they all be round around looking so pretty, and they put their makeup on. Fuck that, shake it off and tuck that in. Fuck that, these niggas know me outrun this shit. Man, I got them on the top. Man, I know I never stop. Got these bitches on the lock. I make they fucking ass drop to the ground. Watch this cash get thrown around. I got money for days. These niggas know I'm the same, my nigga. What's your girl gonna do around me? Oh, oh. I'm glad she found me. Yeah, yeah. Damn. My head is so astounded. Love the way you take it low. Take it low. Love the way my money falls. Throw it when you make it go. Tell me that you love me, I keep saying every time is the last time. You never listen to us. Everything is slow when you're fast now. I'm a victim of lust. Make daddy proud. Baby, get your mind right. Put it over time like we gon' put it down like. Make daddy proud. You already know what I want. You gon' have to show me some. Do it like you know me one. Make daddy proud. Do it till it's overdone. Tell me I'm the only one. Make daddy proud. Viimuutan, että mä oon ollut niin kuin ainakin 2 tuntia jo koneella, koska eli siis kellohan on nyt 20:49 ja mä menen vissiin kohta suihkuun ja näin, mutta tuli viesti. Mikä se viesti on? Mä vastaan tuohon viestiin kohta. Mutta siis katson tässä Jenniin, enkä tilaa Jenniu. Se on mun tallilta, missä toi Polinakin asuu. Tää on sieltä, missä mä ratsastin ennen. Ja Actually, I don't. But if you say that you're not okay and you feel really lonely, siinä muuten menee pilona. Niin siis menkää tilaa se ja se tekee hyviä vlogeja ja mun kanavan nimihän on, olisiko, menkää tilaa mutkin, koska on tylsää. Mutta mä menin ihan kohta suihkuun. Eli nyt mä tulin mun huoneeseen ja olisiko kello? Eli kello on 22:39, eli kello on noin paljon ja mä menisin nukkumaan.
Hei kaikki! Ensinnäkin kiitostan tässä, että kiitos kun katsoit mun My Dayn. Ja valitettavasti se oli aika lyhyt, koska mulla ei ollut silleen pätkiä tähän. Ja mulla ei ole silleen niinku... niin mulla ei ole tosissaan ollut oikein ihmeellisempi päivä. Ja mä en ole oikein jaksanut kuvalla, koska mun päivä ei ollut mitään ihmeellistä. Mä kävin vaan tallilla, vein hevan laitumelle, annoin heinät ja harjasin ja tällainen. Ei sinne viittinyt ensinnäkään hakea tätä kameraa meiltä. Ja toiseksi mä olin tallilla, niin mä en ole oikein kuullut kerätä. Ja sitten vielä mä tulin joskus 5 tai 6 joskus, mä en muista enää. Ja sitten mä olin silleen, että ei jaksa enää. Ja mä ajattelin, mä kuvaan vielä, mutta kun mun ilta ei ollut kuin tätä sähellystä, eikä tässä tapahtunut mitään, mä olin koneella. Söin iltapalan, joka ei ollut ihmeellinen, mä söin jotain banaanin. Ja söin banaanin ja sitten ei periaatteessa ollut ihmeellistä. Oli sitten pelkkää säätöä, eli siis niinku periaatteessa ei tapahtunut mitään. Eli ihan turhaa sitten, että ei sitä nyt olisi jaksanut edes kuvata, koska mulla oli pelkkä tietokoneilu sit se niinku yhden pitkän jälkeen ja sit mä olin tunnin koneella, katsoin ratsastuskisoja tai SM-kisoja ja mestaruuskisoja, koska mä katson niitä välillä ihan mielenkiinnolla. Ja sit mä olin koneella ja sit mä menin niinku suihkuun, tein joululahjalistaa. No ei se niin pahaa, mä kirjoitin vaan yhden toiveen siihen. Ja sitten ei mitään muuta. Eli ei kamalan ihmeempiä ollut tuokaan juttu. Eli siis ei ihmeempiä. Ja nyt tässä varmaan pitäisi mennä nukkumaan. Ja näin. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon, tämän mun videon. Ja muistakaa tilaa, tykätä ja kommentoida. Ja se on kun kuulostaa näin väsyneeltä, mutta kun kello on silleen aika paljon. Ja mulla on ollut silleen tänään aika rankka päivä, koska mulla oli 803. Ja mä en oikein saanut yöllä nukuttua. Sitten mä heräsin niinku joskus 4 aikaa. Mä en kuvannut silloin, koska mä olin ihan silleen... niin silleen... Et kiva. Mut muistakaa, laittakaa peukku ylös, jos tykkäsit. Peukku alas, jos et tykännyt, mutta laittakaa mieluummin ylös kuin alas. Ja katsokaa tää video ja koko kavereille ja kaikkea. Mutta se oli tällä kertaa tällainen video. Ja niin, eli tää oli mun My Day. Let it go, yeah. Love the way you take it out.